Miksi sä pakotat meidät tähän? Tää oli niin hauska ajatus. Tää oli niin hauska ajatus ja me Matenkaan eilen mietittiin, että kenelle sopisi Luigi, niin se olisi kyllä Ville. Ja mä oon nyt sit Mario. Vähän puuttuu niitä kiloja, että ois semmonen oikeesti pyöreä putkimies. Mieti, että nää on oikeesti putkimiehiä nää tyypit. En mä tajua. Siis sehän on... Pitäis kattoo se leffa. Se on haukuttu. Joo, se on haukuttu ihan pystyyn. Mä haluaisin nähdä se. Se pitää katsoa jossain vaiheessa. Mut hei, tervetuloa uuden pelivideon pariin. Kyllä, tää on pelivideo, uskokaa tää älkää. Täällä on Matte, täällä on Ville, täällä on minä. Tänään pelataan Mario Kart Home Circuit nimistä peliä. Suuri kiitos Nintendo Suomelle, että lähetti meille pelikappaleet, koska mä pyysin niiltä lainaan, että jos voitais kokeilla tehdä niistä videota. Kyseessä on siis peli, missä ajetaan Mario Karttia, mutta oikeassa elämässä. Eli siitä tehdään ratoja tänne kotiin tai toimistolle tässä tapauksessa. Ja sä maalaat sen reitin tonne. Ja me mennään kohta siihen, että miten se toimii, mutta tänään kaikki saa suunnitella yhden oman radan, sitten kaikki saa kokeilla sitä rataa, katsoa kuka saa parhaimman ajan ja katsotaan miten tästä tulee. Ja jos te tykkäätte tästä videosta, niin kertokaa se kommenteissa, tehdään ehdottomasti jatkoa, missä sitten kilpaillaan keskenään kahdella autolla. Meillä nimittäin löytyy Luigi-auto ja Mario-auto. Mutta... Tämä videon budjetti on muutenkin ihan liikaa, nämä puput maksoi 70 euroa. Häh? 70 euroa? Häh? Ei varmaan maksanut! Älkää ostako Mario-pukuja. Yhteensä. Laatua. Vai. Sanotaan näin, että katteet on kohilla. No joo. Vain YouTuber-jutut. Ei kai siinä. Hypätään tohon ja katsotaan miten toi toimii. Tehdään meille radat ja katsotaan miten sen pelin pelaaminen onnistuu. Tai aika kerta meille kaikille. Let's go. Tää Home Circuit-kitti näyttää tosiaan tältä. Eli sä saat oikeesti rakentaa oman radan. Täältä tulee täältä paketista auto, millä ajetaan, ja sä ajat tätä sun Nintendo Switchillä. Ja tää peli on ilmaiseksi siellä Nintendo Switchin eShopissa, mut sit sä tarvit kuitenkin nää kappaleet. Ja tossa on päällä tommonen kamera, joka on aika mielenkiintoinen. Näkyykö se kamera? Joo, zoomata. Tossa päällä on tommonen kamera, joka sit niinku kuvaa sitä, kun se ajaa, ja sit se tavallaan piirtää sen sinne Nintendo Switchin ruudulle sen, mitä täällä lattialla tapahtuu siinä radalla. Eli me ei nyt paljalla silmillä nähdä tuossa maassa mitään, mutta tämän kameran avulla sinne tulee semmonen hieno eeppinen rata. Täällä boksissa on tosiaan toi ajoneuvo, ja näitä on kahdenlaisia. Tässä on nyt Mario, meillä on tuolla myös Luigi. Olemme purkaneet jo autot, mutta täällä on tosiaan nämä osat, millä tää rata tehdään. Tarvitsä nyt jotain apua? No ei, kyllä kato nyt, housutkin on näin pitkä. Tosiaan, näissä on mukana 4 tämmöstä porttia. Näitä voi siis käyttää useammin ja sä voit tehdä siis käytännössä ihan minkälaisia ratoja vaan. Ainoa asia, mistä sun pitää pitää huoli on se, että kaikki nämä portit tulee käyttöön, koska muuten se rata ei tavallaan mene loppuun. Eli sä et pysty tehdä siitä täyttä ehjää rataa. Eli 4 portin läpi pitää mennä. Mukana tulee myös 2 tämmöstä boosteriosaa, mitkä laitetaan johonkin haluamalle paikalle. Ja tosiaan sä et pysty yhdistämään näitä portteja enempää. Mutta sä voit tehdä kyllä pitkän radan, mutta pitää myös ottaa huomioon se, että Nintendo Switch on yhteydessä noihin ajoneuvoihin Bluetoothin välityksellä. Eli sä et voi mitenkään 100 metrin päähän sillä lähteä. Mutta tää sopii ihan täydellisesti tämmöisiin tiloihin tai useampien kotiin. Ja ei, tätä ei saa ajaa ulkona. Älkää tehkö siitä. Mutta koska meillä on toi Luigi-setti, niin me voidaan lisätä vielä 2 ekstra tällaista. Sä rekisteröit ne ton auton kanssa sinne peliin ja me voidaan lisätä sinne lisää näitä boostereita, jotka laitetaan siihen tien reunaan. Eli nyt jokainen saa vuorotellen suunnitella oman radan, katsotaan miten se onnistuu ja sitten aletaan kellottamaan aikoja. Haluatko sä Ville olla eka, joka suunnittelee sun radan? Okei. Eli tää toimii niin, että tuolta tulee, se on ensimmäinen, mulla on tässä toinen. Täältä aukeaa tämmöset jalat, mitkä voi sitten taittaa ja sitten niinku laitetaan näin. Ja sitten on auton kanssa sä tunnistat näin rekisteröitä sitten. Onko nämä vähän niinku checkpointteja? Nää on niinku checkpointteja ja näiden avulla sitten niinku se rata tehdään. Pitääkö näistä jotenkin taitella? Joo. Mulle ei varmaan tuli tonne. Aivan näin. Ja sitten tää tänne kans taittaa. Ja siinä on portti numero 2. Eli ykkösestä pitää alkaa ja sen pitää päättyä 4, jotta se voi niinku tavallaan sulkea sen radan. Nyt me ollaan yhdistämässä tämä, nyt koska Ville on Luigi ja täällä Luigin rata, niin me ajetaan Luigilla. Press your kart's ignition button to turn the kart on. Nyt siinä väkkyy väriä. Sitten painetaan next. Ja... Kato. Se meni sille. Aika hauska. What? Filmarispäivä. Kyllä tämä Luigin autoon tarvitaan pikku filmispäivä. Sitten seuraavaksi Ville ajaa tämän radan läpi. Katsotaan, se rekisteröi kaikki nuo jutut tonne noin. Maalaa sen, se voi vetää mutkia tai vetää suoraksi. Vähän riippuu mistä tykkää.
Mä voin kuvitella, että Matte, kun se tykkää formuloissa Monacon radasta, täynnä mutkia, vaarallisia ja vauhdikkaita tilanteita, niin siitä tulee aika hankala. Meikä vetää Monzat, eli pelkkä ympyrä. Mistä sun rata lähtee? Tuolla. Laita se vaikka sinne starting gridille ja katsotaan, mitä tää sanoo. Mitä se näkee? Oho, niin, se tunnistaa sen. Wow. Otat sen käteen. Sitten se varmaan neuvoo, että mitä pitää tehdä. Oho. Siinä oli eka. Joo. Se tunnistaa sen boosterin siinä. Tulikohan siihen boosterin? Niin se sen tunnistaa siinä. Sitten nyt siitä. Matte. Ehkä. Kato. Ja sitten kukaan ympäri varmaan. Okei, seuraavaksi varmaan joudut tekemään sen varmaan maalata sen. Mitäs sitten? Ville tulee ajokorttin kuva. Steady Eddie! Joo. Joo. Eetu olikin vinkare. Luigingare. Noinko helposti se ajokortin saa oikeesti? Kyllä. Joo. No niin. Nyt mä teen tän koursen. Ahaa, trail. No niin, joo, tästä tulee tämmönen niinku tavallaan. Joo, joo. Jättääks toi oikeesti mun maali? No niin, tässä tää on. Aika kiva. Done. Sitten sä rupeat vaan kellottele aikoja ja sit katsotaan, mekin otetaan vuorotelleen, kuka saa parhaamaan ja vedäpä nyt harjoitus pieni. First race. Okei, Ville kellottaa nyt vähän hyviä aikoja tänne, jolloin me lähdetään haastamaan. Täällä on muitakin kisassa mukana. Ludwig, Morton. 3, 2. Mulla on nyt vähän huono aloitus kohta. Mitä? Miksei se liiku? Hää? Ai täällä on jotain kaikkia juttujakin. Joo, siellä on aseet ja kaikki. Koleja. Paron niitä. Sit ammu se sillä L-llä. Menkää nyt. Pois, pois, pois. Täällä on hemmetin ihan banaaneita ja kaikkeen. Mene nyt siitä edestä pois. Ei. Miten toi nyt ohitetaan? Ota solo boosti. Kova, kova, kova. No niin, no niin, no niin, no niin. Sä oot ykkösenä. No niin. Musta tuntuu, että toi toinen boosti ei niinku... Ei! Mitä? Mitä? Se on boosti! Näytä sille vika kierros. Nyt oitat sen. Vedät bottaksen. Mistä noita käytetään noita? Täällä ykkösestä. Just siitä. Toi... Se huijas. Finish. Okei, toi oli harjoitus. Ota uusi. Nyt sä pääsit niinku vasta vauhtiin. Mikä se on? Miten se toimii? Sun on pohja-aika nyt 1 minuutti ja 1 sekunti. Noni, okei. Sä nyt vedit lämmitys... Tää oli nyt joo. Joo, lämmittelykierroksen. Ja sitten ei muuta kuin nyt kovaa ajoa. No niin, time trial, let's go. No nyt mennään. Ei, mä menin sitä päin. Tuliko siitä se boosti? En mä tiedä. Musta tuntuu, että se, ne on vaan tollasia opasteita. Että ne ei varsinaisesti oo mitään boosteja. Ei, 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 nyt tää meni hei. Tää meni ihan päin helkkariin. Voi saakeli. No niin, tää on ihan... No niin, se on jumista. Ei, niihin pitäis kyllä pistää itse asiassa joku paino päällä. Nyrekot. Okei, mä lähden nyt. No nyt alkaa time trial. Oh. Tai race. Race. Tää on time trial. No niin, tää on mun virallinen veto nyt. Ui ui, mä otan jalka. Hyvä aika. Nyt. Toi on hankala kohta tossa tai... Oi, no niin. Mene.
No niin, mene nyt. Joo, nyt on. 1502. Ei, nyt meni pitkäksi toi kulma. Nyt oli tiukka. Ai että, nyt meni hyvin. Nyt rekord. Tää on kyllä hauska. Oho. Okay. No näin, Jasu tuli sieltä Luigi-Luigeroiselle. Mikäs sun kokonaisaine? Okay, otetaanko me se silleen vai otetaanko me paras kierroks? Laita siihen Ville vaikka. Joo, mä laitan tähän nyt. Otan kokonaisaika. Eli 47. Ei joo. Ollenkaan huono. 47,105. Eikä tää lähde nyt ottaa vielä aikaa. Ei, sä menet sinne. Harjoitus kolme kierrosta. Joo, vedä siinä nyt vaikka. Onks tää A-kaasu? Sä voit nyt joo harjoitella. Joo, A on kaasu ja sitten oli se boosti jostain. No eikä törmätty. Tää on hämäävä just tää kohta. Ei mitään törmätty. Täällä hyvä. Mä oon vielä annun formulaa. Oho! Oho siinä omaa tuolia. Ja noo. Mikä crash? Mega crash. Tää on vähän haastava, kun tää tulee pienen viiveellä. Ei tietty. Matto vetää kyllä ihan hyvin. Joo, no, nyt on ihan hyvin harjoiteltu. Mä vedän vielä täs muuten. Ja mä otan, kato, renkaat lämmittele. Right, no niin, nyt lähtee. Mulla 40. Jotain. Täysiä. Pauli Uuma! Näitä saa... Vähän levennetään sitä reittiä. No pitäähän sitä nyt olla enemmän tilaa. Olette oikein kerännyt aika kolikko. Oho, miinusta tuli hei. Siellä on näitä ajopelejä. Oho, sieltä vähän. Nopeellahan menee hyvin. Siellä on tiukat kulmat muuten nyt. Matti oli hyvä silloin oikeassa kanttiin. Niin oli. Kyllä mennään lähellä sitä kyrttiä. Niin mennään. Todella niin kuin tiukat. Onko parempi? Kyllä varmaan taisi olla. New record! No, puoli sekka. Okei. Okay. No Mario hyppää nyt. Oli muuten todella kova. Mario hyppää nyt tänne lauteelle ja race again. Joo, sä voit vedä tässä pari kierrosta, nyt sä oot harjoitella. Onko Nightmare Foil? No. No tää ihan siis mä oon niin yllättynyt siitä, miten hyvin tää oikeesti niinku tunnistaa noi portit tässä. Ja juu, se kyllä. Tää on jotenkin tosi jännää. Että tavallaan toi rata on tossa ja pääsee oikeesti ajamaan Mario Kartia. Tuntuu, että noi on vaan kyllä semmosia niinku, ettei noista tuu boosteja noista. Ei, ne on vaan merkkejä. Joo. Okei, seuraavaksi mä aloitan tän. Mä menen tonne maaliviivulle udurttamaan. Eli... Okei. Onks renkaat lämmitelty? Ne on, oota vähän vielä. Ready to race. Ja... Voiko tässä painaa kaasun pohjaa jo ennen kuin tää lähtee? Ei kannata. Jääks se sutiva? Ville yritti huijata mua. Ei, ei ihan oikeesti. Mulla ainakin se jää paikoillaan. Joo. Herranjumala, ihan liian pitkäks. Mä rupesin höntyillä ton mun boostin kanssa. Joo, ihan liian pitkäks menee. En mä ymmärrä näitä ajolinjoja lain. Hetkinen, miinuksella silti. What? Hetkinen. Mun mielestä se Villen eka kierros oli vähän semmonen hidas, niin sen takia se... Aivan, niin se vertaa aina siihen. Joo, tää traktori menee kyllä kovaa täällä. Ei saa ke... Miten pakita? Oh, no, en mä voi hävitä tätä tommosen takia. Hei, se meni siinä. Kokonaisaika kun ratkaisee, niin se on siinä. Toi on todella brutaali. Ei, toi oli todella paha. Hitto viekö? Taas! Se on paha. You lose. Mä ekuippasin meille uuden auton. Katsotaas mitä me... Tos meni todella kauan. Eikä. Ja sitten.
51,2. Teillä oli 46 ja 47, mutta mulla oli yksi nopea kierros ja se oli toi 14,7. Sekä ei tainnut silti riittää. Mä olin aika huono tässä. Matti voitti tämän ensimmäisen radan, joka oli siis Villen suunnittelema. Sitten tuli Ville ja sitten tuli minä ja sitten on joku Vin, joka on Vinkare pohja-ajat tuolla, kun se tämän ensimmäisen kertaa testasi. Ei siinä. Seuraavaksi Matti saa suunnitella radan. Matti voitti tämän Villen. Nyt Maten rata. Katsotaan, kuka voittaa sen. No niin, nyt mä oon tehnyt mun radan. Mä vielä vähän harjoittelen. Katsotaan, miten tää myös toimii. Mä tein tämmösen perus kahdeksikkoradan. Joo. Ui! Mutta mielestä niinku... mitä hyötyy noissa kolikoissa? No niin, saa mitskineja onkin noin. Jaa, eli käytännössä... Käydään tuolta studion puolelta koukkaamassa. Joo, tää... Kyllä tää on yllättävän hyvä. Siis tää on tämmönen aika perus kahdeksikko tää mun rata. 100 kuutio, 3 kierrosta, ei musiikkia. Meidän environment on sunshine. Ja tällä radalla mennään. Nyt mennään. Nyt kuumottaa. Nyt mä teen pohjaa ja... Tää oli äsken vielä se 50 kuutio. Nyt tää on 100 kuutio. Tää menee huomattavasti kovempaa. Tehdään semmoset ajat, että Ville ei tule päihitä. Ui, mitenkään. Ei käynyt mitään. Tästä parit kolikot matkaan. Eetu vilkuttelee siellä. Jep. Joo. Yksi kierros vielä. Ihan sun pohja-aika. En mä tiiä. En mä ehtinyt kattoo, kun me keskityt tähän ajamiseen. Varmaan joku 18 sekkaa. Aika nopeasti. Se oli siinä. Okay. Olisiko Eetu nyt? Mä voin olla nyt. Mennään ihan eri järjestyksessä. No niin Eetu, siitä parantamaan. Tai yhteisaika oli 59. Meni vähän pidemmin. Onko Ville on sitä mieltä? Katsotaan nyt ajolinjat. Ne ajolinjat on ihan erinäköiset tuolla kuin täällä. On, mutta... No niin, lähdetään harjoittelemaan. Joo, tämmönen kahdeksikko on kyllä kiva. Ja tässä tosiaan voi ristitä. Tai noi voi niinku ristiä noi radat, voit mennä yli. Ja siis mahdollisuudet on rajattu. Mä katsoin netistä, niin vaikka mitä kaikki ihmisillä oli semmosia vinkkejä, minkälaisia voi tehdä tosi pieneenkin tilan. Ja tää on kuitenkin yllättävän mobiili tää auto, tää kääntyy tarvittaessa kyllä pienessäkin tilassa ja sitten tuo vaan omaa haastetta siihen. Vähän suti tuolla. Okei, vielä yksi tämmönen harkka. Onko koska... nyt Monacon rata? Tää on nyt vähän Monaco-tunnelmaa. On kyllä aika paljon tilaa. Toi Deadpool-päätös. Ei kyllä nyt haju näistä ajolinjoista, ei siinä. Ruvetaan ajamaan. Laitetaan auto parkkiin ja mä olen tosta vähän. No niin, tää on yllättävän vaikeeta oikeesti. Noin. Ready to race! Piip, piip, piip. Mä oon se tyyppi, joka pitää kaasun pohjassa. Tää lähden täysin. Ei sitä kannattanu! No niin! Ei sitä kannattanu! Ei sitä, mähän sanoin sulle. Se ei aikaisemmalla kerralla tehnyt mulle mitään. Mä varmaan ajattelin. Kato, siinä menee mun aika sun edessä. Niin näköjään menee. Ei juman kautta. Toi mun pitäis voittaa. Mä oon jo nyt jäljessä. Yes. Ei mitään chanssiä. Oho, saisin kiinni! Vähän taisi oikeasta. Ei kai siinä. Oh no, mä oon Miikalla. Ota boosti. Ja toinen boosti. Kuumottaa ihan sikana. Mä en tiedä, miksi mua jännittää tällä hetkellä. Ihan sikana jännittää. Yes, mä parannan. Ajolinjat. Vähän sisämutkasta. Kuin formuloissa konsana, tää on hyvä suora käyttää Ville nää boostit sitten. Ja melkein tossa Klonks. Mennään! Yes! Kyllä tais olla nyt. Yes! Vielä klonksautit siinä. Kyllä. Eli tässä on Villellä hyvä chanssi vielä parantaa, koska mä tein muutamia hölmöjä virheitä tossa.
sekunnilla melkein. Mulla oli 5-8, Matel oli 5-9 ja se näkyy tässä. Joo, mä tajusin nytkin uuden strätin tohon. Okay. Mä käytän sen seuraavaksi sitten. Villen vuoro. No niin, tonne. Matte, tuu pois edestä. Oh, vittu, mä olin edessä. Ja vaan trollaa. Nyt en trolla. Mä muistin olevani oikealla paikalla. Mistä se boosti käytettiin? Älykkösessä. Oi vittu. Tässä on hyvä käyttää ne boostit, Ville. Joo. Nyt on vittu, tossa on joku, hei. Tossa on nyt joku, mä vaadin, että siellä käydään korjaamassa. Tässä näin. Tossa, joo. Ei kannata ajaa varmaan siitä. Niin. No hää. Ei kannata ajaa siitä, niin. Katsojat voi kertoa, että onks tää ajolinja ajoratojen sisäpuolella. Mitä ihmettä? Sä ajat radalta ulos. Uutista, ei. Okei, no selvä. Ville huijaa. Taas huijataan. No ei mitään huijaa. Sä ajat ulos radalta. Sä sanoit, että toi pitää vaan kiertää. Eihän siinä ole mitään sen ihmeellisempää. Siinä näkyy ajolinjat siinä pelissä. No, nehän menee ihan miten sattuu. Ei toisaalta Formula 1:ssäkään tarvii ajaa ajolinjaa. No, ei kukaan kukaan ei mennyt siinä äskeisessäkään niitä pitkin. Tää on nyt taas tätä, että Matte ja Eetu selittää tätä ihan omaansa. Tai Matte selittää nyt tällä kertaa. Nyt tehdään tää. Kaasupohja. Hyvä. Pylle, pylle. Muista boosti kohta. Joo. Nyt. Hyvä. Näytä sille. Hyvä. Hei, nyt pätki ihan sikana. Oh. Matti on tiellä. Sekunti parempi. Sekunti parempi aika tyypi. Niin. No mitä niin? Mitäs teet tämmösen? Kyllä. Mä en ymmärrä, että miten te... Totta kai jos tää piti kiertää, niin sittenhän se kiertää. Se peli määrittää ne. Mä piirsin ne rajat ajamalla. Huutis, selittelyä. Ei noudateta ajoliittyä. Ei kyllä Ville noudattaa. Kyllä mä... Eipä noudata. Väh. Ei vi... Se on paha. No niin. Ja miten käy? Juu, tökkäsin sinne. Ahneeks kävi? Sulla oli niin hyvä aika siinä alussa. Mate varmaan taisi voittaa. En tiedä. Toi kyllä... Mites? Näin. Hei, ei ollut, ei ollut. Aika pienestä kiinni. Ilman sitä tökkäystä saisit voittaa. Niin olisi. Voi hitto. Eli mulla on yksi voitto ja Matella on yksi voitto plakkarissa. Ja nyt tulee mun rata viimeiseksi. Jännittävä. Let's go. Okei, nyt mä olen rakentanut mun radan, kuten näkyy tuolta oikeasta reunasta, niin aika montsa, mutta myös jos on kaksimielinen, niin se voi näyttää tältä ihan muulta, mutta ei siitä sen. Mä ajattelin, että mä teen tuohon yhden tommosen tiukan mutkan, nyt esitellään tää. Eli tästä näin haetaan kolet. Nyt pelataan tosiaan Mario-autolla, niin kuin meikä asuun kuuluu. Täältä haetaan nyt on tripla boosti. Nyt täytyy ehkä vähän miettiä, että missä kohtaa niitä. Ja sitten täältä koukataan. Pitkä suora. Mä tykkään siitä, että on pitkät suorat. Se oli mun lempparirata Monza Formula 1 Pleikkari 2 pelissä 2004 muistaakseni kun pelailin. Dikkasin kovasti. Mut joo, tämmönen tää rata on hyvin yksinkertainen. Tää ei mun mielestä hirveesti harjoittelu vaadi, joten mennään tällä. Mä oon valmis. Mä en enää tee sitä sutimisjuttua. Vaikka mä voitin sen avulla aikaisemminkin. Täältä näin. Kaarteet. Lyhyiksi boostaten, kolikot taskuun saadaan, kustomoituu meidän Mario-hahmoa. Me ollaan nyt Luigille kerätty hirveä satsi kaikkea. Vitsi mä tykkään tästä radasta eniten, sori. Vaikka tää on mun tekemään, niin tää on paras. Vaikka itse sanonkin. Sitten mennään. Kaasu pohjas, vibrikierros. Tähän tehdään nyt siis pohja-aika, jota noin muut tulee rikkomaan. Ikävästi vaan yksi boosti, mutta se on ehdottomasti tähän loppusuoralle the thing to do. Ja näin! Pohja-aika on nyt asetettu. Hei, tää on aika kiva rata. Saatiin tosta hieno airhorn, laitetaan sekin. Ja sitten, katsotaan mikä... 37 sekuntia, eli tää on aika lyhyt, nopea, tempoinen kilpailu ja... Ole hyvä, Ville. Aista. Käy kiertämässä. Aika hyvin meni kyllä Eero. Ei.
sille Ronille viestin uuden verran. No niin, kokeillaan, nyt lähtee. Oh. Haista. Kaasua! Hana! Hyvin käytetty boosti. Joo. Kyllä vedetään tiukaks. No ne ajolinjat. Oi, kun menee kovaa. Menee. Vitsi, nyt meni huonosti linja. 37 jotain oli se rikottava aika. Mitenkään. No sieltä. Kyllä. Siis kaikki meitä... Todella stressaava rata. Me, jotka näitä suunnitellaan näitä ratoja, saadaan aina omassa radassa surkeen. Niin saadaan. Mikä siinä on? Mulla ei ole mitään chassia voittaa enää tätä. Villellä taitaa olla 2 voittoa plakkarista. Ei mulla ole mitään voittoja. Sulla on 0. Matella on 1, mulla on 1. Niin, totta. Tästä voi tulla kuulakaan tasuri. Jep. Okei. Okay. Hei, mä en nyt nähnyt sitä aikaa. Mä en nähnyt, mut kyllä se parempi oli. Oli se parempi. Joo, no. Sitten Matte. Tää oli kyllä tosi kiva rata. Mä en tiedä, miksi se oli niin kiva. Tässä voisi vetää 4 kierrosta. Joo. Koska tää on näin nopea. Oho, nyt mentiin väärään porttiin. Joo, se oli tuolla. Toi on hämäävä. Onks toi valkoinen myös toi toinen? Ai. Ei! Ahneella on. Matte nyt yrittää ahnehtia näillä ajolinjoja. Tää rata on silleen hyvä, että tässä on niinku parinannassa tähän pitempään. Ai, mihin meni Matte? Nyt eksy. Joo, on toi yks pitkä suora, mistä voi käyttää se boosti hyvin. Tässä on tää boosti. No, pedetäs tosta aika. Right. Hyvää! Onnea matkaan, Matte! Säkin asettu tolleen viimoto. No niin, asettu. Silmeekin. Joo, siinä on iso etu. Mutta, hop, miikka. Tossa on jossain vaiheessa kyllä todella paljon tosta tavaraa tossa niinku. Se yrittää saada kiistä kelloa siellä. Ai, niin tossa oli tai mun huono puolella siellä, se oli. Mutta mä tiedän, että miten käy. Oi! Ei! Ai! Juuluu! Ai se loppu jo! Se oli todella stressaava. Mä luulin, että mulla oli yksi kierros vielä, niin mä en yhtään aatellu. Oho, sä olit toinen. Mä olin vika, aivan surullista. Miten se onkin? Ne, jotka rakentaa itse sen radan. Se on... Siinä on huonoimpia tässä. Pystyy kato, se ketä aloittaa, niin siinä on kans aina huono. Koska näkee, että miten ne linjat menee. Yep. Ai linjat. Ajolinjat kyllä. Matella oli nyt jo... hirveesti noudatettu vaan. Matte, lopeta. Matella on taas nyt ihan ihme selitys. Niin, ei tässä ollut mitään. Totta kai se on tuon muotoinen, mutta tässä kun sit oikeesti ajetaan, niin sit on niin. Ei, mutta mä ajattelin sen siis silleen, että koska tossa kuitenkin niin kuin maalataan tavallaan se rata, kun sä ajat sen, niin sit siihen tulee ne linjat, minkä välissä pitää videopelissäkin pysyä. Et niitä pitkin oltais ajettu, mutta... kun täällä on taas fyysiset tämmöset esteet myös. No niin, läpätys sikseen. Tämmöinen tämä oli. Ja meillä tuli periaatteessa tasuri nyt. Kaikki on nyt voittanut yhden Grand Prixin. Joten seuraavassa videossa ratkaistaan. Seuraavassa videossa todellakin ratkaistaan se. Ja me voidaan kokeilla tuota multiplayeria, eli 2 autolla siinä radalla. Se on farsi. Siitä tulee semmoista tönimistä. Joten tällä videolla ihmeessä yläpökku ja kommentoi alas, jos haluatte nähdä sen, koska se olisi vielä kiva tehdä. Mutta kiitos Ville, kiitos Matte mukaan heittäytymisestä. Tää toimi tosi hyvin, tää oli aika itseasiassa tosi hauskaa. Se oli tosi yllätyin kiva. Siitä, että miten hyvin se toimii ja tunnisti kaikki ne kyltit. Ja täytyy alkaa pelailemaan nyt noita potteja vastaan kanssa, koska sit siinä on ne aseet käytössä muutakin kuin se boosti. Eli jos kiinnostuitte, niin linkki tähän tuotteeseen löytyy videon kuvauksesta. Käykää kurkkaa, jos se olisi teille mielenkiintoinen hankinta. Ja toimii tosiaan Switchillä. Ja me pelattiin tietokoneella, koska me tarvittiin toi kuvakaappaus tohon, mutta parassa olisi, että sä seistäisin radan keskellä itse kattoo Switchistä kädellä käsin. Että sit varmasti se yhteys pysyy hyvänä ja tasaisena. Eikä siinä, nähdään ensi videossa. Se on moro!